Meistä moni tuntee aurinkokunnan kohteet aika hyvin. Aurinkokunta on meidän koti, ja hyvä niin, mutta linnunrata on sitten vähän isompi kotipaikka tässä, ja aurinko on vain yksi muutamasta sadasta miljardista tähdestä linnunradassa, ja itse asiassa ne tähdet, mitä me nähdään tuolla taivaalla, on tyypillisesti ihan hirveän lähellä meitä näin linnunradan mittakaavassa. Linnunrata on vielä hirvittävän paljon suurempi, mutta onneksi meillä on Gaia-luotain. Gaia laukastiin maapallon Lagrangin pisteeseen L2 jo 9 vuotta sitten, sama piste, johon James Webb-avaruusteleskooppi nyt vietiin. Ja Gaian on määrännyt kartoittaa linnunrataa oikein urakalla ja mitata noin miljardin tähden ominaisuudet täältä. Ja me opitaan tuntemaan meidän kotigalaksi huikeasti aiempaa paremmin, mitä sille on käynyt historiassa, minkälainen, miten se on vuorovaikuttanut naapuriensa kanssa. Ja Gaian tehtävä jatkuu edelleen, sillä on vielä vuosia jäljellä tässä tehdä tutkimuksia, ja jo koko joukko havaintokokonaisuuksia on julkaistu Gaialta. Ja nyt me halutaan tietää, että mitä Gaia on meille tähän asti opettanut ja mitä me voidaan edelleen siltä odottaa ja miten meidän ymmärrys meidän kotigalaksista on muuttunut. Ja meillä on tästä tullut puhumaan Euroopan avaruusjärjestöstä Gaia-hankkeen tiedejohtaja Timo Prusti. Valtavasti tervetuloa, Timo. Ole hyvä. Kiitoksia tästä hyvästä esittelystä, mitä Gaia kaiken kaikkiaan on. Aika hassua tässä on taas puhua, katsoin yhtä tämmöistä vihreätä pistettä näkemättä, mikä yleisö on, mutta eiköhän tähän ole niin jo totuttu kaiken kaikkiaan, että näin tämä nykyaikana nämä esitelmien pito käy. No ensimmäisenä, että tässä näin niin kuin otsikkokuvassa on, ei ole mikään vahinko käynyt, että kissa on päässyt raapimaan jotakin kuvaa, vaan tässä on tämä koko idea oikeastaan, että kartoitetaan kaikkia pistemäisiä kohteelta taivaalta, eikä vaan kartoiteta, että missä ne ovat, vaan myöskin tähtien liikkeitä, joita tässä vähän niin kuin taiteellisesti on kuvattu näinä naarmuina, mitkä on nämä lähimmät tähdet, miten ne muutamien miljoonien vuosien aikana liikkuu meidän lähiympäristössä ja kuinka niiden paikat vaihtuu. Mutta mennäänpä asiaan. Minulla ensin vähän alkuun esitän tässä muutamien, nyt ei toimittaa jostain syystä tämä eteneminen. Okei, nyt minun täytyy vähän katsoa millä tavalla. Kaikessa rauhassa katsellaan. Tämä on tällaista. No niin. Näkö te oikeaa kuvaa tätä isoa vai tätä esittäjän? Näyttää hyvältä. Okei, selvä. Hyvä. Näyttää toimivan taas. Tuli jo tässä alkuesittelyssä maininnuksi, mikä tuo, koska Gaia on laukastu. Siitä on vielä sen verran, että tämä on ihan puhdas eurooppalainen missio, eli tässä ei ole mitään partnerita muuta kuin tämä Euroopan avaruusjärjestö ESA. Ja Gaia laukastiin tosiaan vähän ennen joulua 2013, ja se on siellä Lagrange-pisteessä noin 1,5 miljoonaa kilometriä maasta. Ja tässä voi kysyä, että mikä ihmeen suosikki paikka sinne, että kun James Webbikin sinne samaan paikkaan nyt menee, niin siinä on aika yksinkertainen syy, ja se on se, että kun ollaan tuolla L2-ympäristössä, niin kaikki ne asiat, mitä mikään tähtitieteellinen satelliitti ei halua oikeastaan nähdä, jos ollaan ihan tämmöisissä himmeissä kohteissa, emme halua nähdä aurinkoa, emme maata, emmekä kuuta. Ja kun on tuolla L2, niin ne on suunnilleen kaikki samalla suunnalla, että niillä kun kääntää selän, niin ihan hyvin pystyy katsomaan sitten sinne pimeään avaruuteen, mikä on toisella puolella. Ja Gaian tehtävänä on nimenomaan se erikoisuus on, että pystytään hyvin tarkkaan määrittämään tähtien paikkoja ja liikkeitä, mutta myöskin otetaan muuta kirkkauksia, otetaan spektrejä, eli siinä on koko arsenaali tätä tähtitieteellistä dataa, mikä tekee Gaiasta kaiken kaikkiaan niin arvokkaan. Kaikilla hyvillä asioilla on loppu, myöskin Gaialle loppu tulee. Se loppu odotetaan tuossa vuoden 2025 alkupuolella,
Ja syynä on se, että tämmöinen hieno säätö polttoaine, jolla sitä Gaiaa pidetään täsmällisesti ottamassa tarkkoja kuvia, niin se loppuu. Ja silloin tämä ei niin kuin yksinkertaisesti enää pystytä ottamaan tarkkoja kuvia. Se tarkoitus, Gaian tarkoitus ei sitten enää niin, toimi, vaikka muuten satelliitti voisi toimia. Ja totta kai aina avaruusasioissa täytyy olla vähän varovainen sanoissa, että täytyy aina toivoa, ettei mitään yllättävää tapahdu. Että tuonnehan ei 1,5 miljoonan kilometrin päähän pääse mitään korjaamaan, jos jotakin menee pieleen. Pikkusen siitä, että saa kuvaa, että minkälaisesta oliosta tässä on kysymys. Ja nämä ihmiset on tässä lähinnä sen takia, että saa vähän semmoisen kuvan siitä, että minkä kokoisesta satelliitista on kysymys. Ja tässä on tämä optinen penkki, mitkä jo yhtä pääpeiliä justiin laitetaan. Ja tämä materiaali on tämmöistä silikonkarbidia, millä on hyvin hyvät ominaisuudet, että se on kovaa, mutta ei liian raskasta, ja se ei myöskään oikein hyvin välitä lämpöä, eli se on aika jäykkä, mikä on hyvin tärkeää, jos yritetään tarkkoja kuvia ottaa. Tietysti kaikkein oleellista on, että jotakin havaitaan tätä valoa, mitä tähdistä saadaan niiden peilien kautta, ja täällä on sitten näitä CCD-mittalaitteita toista vähän yli 100 verran. Periaatteessa ihan sama, mikä jokaisella on, niin on kännykässä, millä valokuvia otatte, sama idea, mutta nämä nyt on laadultaan jonkin verran parempia, ja sen sijaan, että maksaisivat joitakin satasia, maksavat lähinnä joitakin kymmeniä tuhansia euroja kappale, eli on aika hienostuneista laitteista on kysymys. Ja vielä, että saa kokonaiskuvan satelliitin koossa, tässä on näitä ihmisiä, tämä on viimeisiä testejä, mitä tehtiin ennen laukaisua. Täytyy kokeilla, että tämä aurinkopaneeli, tämä suoja, mikä tässä on tämä iso kiekko, niin avautuu. Ja nämä kaikki hökötykset tässä ympärillä on sen takia, että kun sitä piti yrittää matkia avaruuden painotonta tilaa, niin siellä on niin kuin vastapainoja pistetty, että oltaisiin niin kuin painottomassa tilassa. Ja niin kuin näette, että kyllä se aukesi ihan hyvin. Ja tosiasiassa on tietysti auennut, koska eihän meillä muuten olisi toimivaa satelliittia. Ja sitten se pakattiin tässä oikealla puolella, on tämä kapseli, mikä pistetään raketin nokkaan, ja sinne se pakattiin se Gaia ja pistettiin tämän Sojus-raketin päähän, joka tässä justiin junolla työnnetään ulos hallista siellä Kourouissa Etelä-Amerikassa laukaisupaikalta. Sojus-raketit aina kootaan näin, tämmöisessä makuasennossa, ja sitten ne nostetaan pystyyn vähän ennen laukaisua, ja sinne pannaan tuo kapseli, missä on se satelliitti, pannaan sinne sen raketin päähän. Ja kuten sanottu, se kohtalokas hetki oli 19. joulukuuta 2013, ja sen jälkeen se katosi sinne taivaalle, ja tuossa oikealla puolella mietteet oli silloin minulla, että toimiikohan se. Kyllähän se on toiminut onneksi. Ja päivän päästä ollaan jo niin, että täytyy olla jo ihan kunnon havaintolaitteet, että nähdään, missä se Gaia menee. Kyllä se aika nopeasti sinne, kuukaudessa se meni sinne 1,5 miljoonan kilometrin päähän, ja se on pelkkä vaan himmeä kohde taivaalla tässä vaiheessa. Okei, mennäänpä asiaan, että tieteelliseen puoleen enemmän, että mitä tässä Gaian tarkoituksena nyt on. Tämä perusvaatimus, mikä Gaialle on tehty niin kuin tieteellisessä määritelmässä, että mitä me halutaan tutkia, on nimenomaan tämän oman linnunradan rakenne. Minkälainen se on, mikä on sen historia, ja vähän myöskin se, että mikä on tässä tämä tulevaisuus. Ja idea, millä sitä havaitaan, niin yritetään havaita niin paljon tähtiä kuin on vaan mahdollista. Ja ongelmana on tietysti se, että meidän paikka ei ole mitenkään kauhean otollinen. Me ollaan tuolla 20 000 valovuoden päästä meidän oman linnunradan keskuksesta vähän niin kuin syrjäseuduilla. Ja ehkä valitettavasti siinä mielessä, että ollaan siinä, suunnilleen siinä kiekon tasossa, niin meillä ei niin kuin omasta linnunradasta tällaista kuvaa, mikä nyt kuvaruudulla näkyy toisesta galaksista, ei pystytä ottamaan, koska me ollaan siellä kiekon keskellä ja yritetään tarkastella sieltä kiekon sisältä, miltä sitä oikein näyttää. Ja edelleenkin on epäselvää esimerkiksi, kuinka monta spiraalihaaraa meidän omalla linnunradalla on. Onko niitä 2 vai onko niitä 4?
tämä on vielä avoin kysymys. Eli se kertoo tämän ongelman hankaluudesta, että jos on objektin sisällä, niin sitä on hyvin hankala niin kuin hahmottaa, miltä se näyttää. Tähän on yritetty kaikenlaisia niin kuin havainnollista, että miten tätä voisi havainnollista. Mun mielestä yksi parhaita, minkä kuulin, oli se, että vois kuvitella, että jos sinut pudotetaan metsän keskelle, niin joka puolella näkyy puita, mutta aika hankala sieltä puiden keskeltä on niin kuin saada kuvaa siitä, että minkälainen metsä tässä nyt oikein olisi, onkohan tämä, kuinka iso metsä tämä on ja minkälaisia muita ominaisuuksia tässä on. Vähän samanlaisesta ongelmasta on kysymys, kun yritetään mitata näitä tähtiä. Ja tuossa alussa tuli jo mainittu, että mitataan miljardia tähtiä. Et joskus saa sitten tämmöisen kysymyksen, että no miljardi, eikö nyt niin kuin vähemmälläkin ole saanut jo kunnon tilastolliset analyysit, että ei ihan miljardia tarvitse tehdä. Mutta sen jälkeen kun sanoo, että omassa linnunradassa on noin 100-200 miljardia tähteä, niin silloin tämä kysymys kyllä vaihtuu ihan toiseksi, että se vaihtuu siihen, että no riittääkö se miljardi tähtiä, kun sehän on vaan niin kuin prosentin tai ehkä 0,5% verran tähdistä, että kuinka niin vähällä määrällä tähtiä saadaan kuva näin monimutkaisesta oliosta, kun meidän oma linnunratamme on. Oleellinen, mikä on tämä oikein tämä Gaian niin kuin tavallaan perustärkeys, minkä takia mennään avaruuteen, on saada tähtien etäisyydet tarkasti mitatuksi. Ja tässä tulee tämä tämmöinen käsite kuin parallaksi, mikä on oleellinen osa. Ja mitä parallaksi tarkoittaa, on ihan itse asiassa yksinkertainen käsite. Sama, millä voi itse tehdä ihan kotona mitata parallaksia, on pistää sormi tuohon pään eteen. Voidaan saada, jos kameraa näkyy. Ja vilkuttaa silmillä. Ja kun katsoo toisella silmällä, niin sormi liikkuu taustaa nähden, ja kun katsoo toisella silmällä, niin se on eri paikassa. Tavallaan tämä Gaian idea on ihan samanlainen. Se ainut vaan, että ei käytetä silmien väliä, vaan käytetään maan rataa auringon ympäri. Eli mitataan tähden paikkaa yhtenä hetkenä vuodesta. Sitten odotellaan puoli vuotta, kun tämä koko systeemi, maa, kuu ja siellä L2 Gaia on siirtynyt toiselle puolelle, on tämän janan toisella puolella ja saadaan tämä kulma mitatuksi. Ja sen jälkeen tämä on ihan tämmöistä tavallista koulutrigonometria, millä näitä etäisyyksiä voidaan mitata. Tämän koko homman ongelma on se, että tähdet on kaukana ja nämä kulmat on hyvin pieniä. Ja sen takia esimerkiksi maanpinnalta näiden parallaksikulmien mittaaminen on vähintään hankalaa ja suurimmalle osalle tähdistä mahdotonta, koska ilmakehän liikkeet jo sotkee koko tämän mittaushomman, se ei kerta kaikkiaan onnistu. Eli ainut tapa, millä saadaan näitä mitattua kohtuullisella tarkkuudella, on mennä nimenomaan avaruuteen. Että ei ole ilmakehää häiritsemässä ja yritetään mitata laitteella, mikä on hyvin vakaa lämpötilan kannalta. No niin, sitten koitetaan katsoa vähän, että minkälaisia tarkkuuksia sitten on. Olen ottanut tämmöisen auringon kaltaisen tähden, jos ottaa, ja sitten mietitään, että me ollaan jossakin täällä niin jonkun galaksin reuna-alueilla ja yritetään tutkia Gaia-mittausten avulla, miten tästä linnunradan rakennetta saadaan mitatuksi. Gaian kannalta, jos nyt vähän tässä hahmotellaan meidän niin paikkaa linnunradassa, niin jos halutaan 1% tarkkuuksia, niin se on itse asiassa aika pieni alue, mikä pystytään mittaamaan tällä tarkkuudella. Tietysti jos tyydytään vähän vähempään tarkkuuteen, niin pystytään vähän katsomaan kauemmaksi. Mutta tämä voi näyttää aika toivottomalta sen suhteen, että kuinka me saadaan ylipäätänsä kuvaa tästä niin koko linnunradasta. Ja vielä kun ottaa huomioon sen, että kun me ollaan siinä kiekon keskellä ja siellä on hyvin paljon tähtien välistä pölyä, joka himmentää tähtiä. Mä käytän tämmöistä magnituudimittaa, joku tämmöinen 5 magnituudin himmentyminen, mikä on aika normaalia, niin sen seurauksena tämä
tarkkuus etäisyyksien mittaamiseen huononee vastaavasti, että ei päästä hyvinkään kauas. No asia, mikä tässä sitten pelastaa, on se, että itse asiassa meidän oma aurinko on aika surkea tähti. Että onneksi on paljon kirkkaampia tähtiä. Itse asiassa meidän oma aurinkokin tulee jossain vaiheessa 5 miljardin vuoden päästä aika kirkkaaksi tähdeksi. Ja jos tähdet on kirkkaampia, niin Gaia pystyy mittaamaan niiden etäisyyksiä tarkemmin. Eli tämmöiselle auringon tyyppiselle tähdelle me pystytään tutkimaan tätä meidän lähiympäristöä. Mutta jos me halutaan koko galaksia tutkia, niin on meillä ihan riittävästi kirkkaita tähtiä, että se onnistuu jopa galaksin ulkoreunoille ja pystytään jopa näkemään yksittäisiä tähtiä lähigalakseissa, eli Gaia pystyy sanomaan jotakin niidenkin etäisyyksistä. Jos sitten yrittää jotenkin havainnollistaa, että miten tämä mittaus sitten muuttaa meidän ymmärrystä, että tässä on otettu vähän tuttua Orionia ja Härän tähtikuvioita, että siellä näkyy Orionin tähtiä ja se näkyy Härän tähtiä ja Seulasten tähtijoukko tuolla vähän ylempänä ja nyt lähestytään Hyödien tähtijoukkoa. Eli heti kun saadaan tähän tämä etäisyys laskettua, niin pystytään tietokoneen avulla sitten katsomaan, että miltä tämä niin kuin kolmiulotteinen kuva tästä meidän auringon lähiympäristöstä on. Ja sitten kun tietokoneen avulla pystytään näitä myöskin hieman pyörittelemään, niin näkee paremmin, että mitkä on ne tähdet, jotka on kuuluu tähän Hyödien tähtijoukkoon ja mitkä on kauempana olevia taustatähtiä. Eli Gaian avulla nimenomaan tällaiset mittaukset onnistuu ja pystytään tällaisia tähtijoukkoja tutkimaan. Mutta toisena asiana on myöskin, että me mitataan niiden liikkeitä. Eli tässä nämä Hyödien tähdet erottuu sillä tavalla, että ne on syntynyt yhdessä ja ne liikkuu suunnilleen samaan suuntaan. Ja sen avulla ne pystyy erottamaan näistä muista tähdistä, jotka vaan sattumalta sattuu olemaan vähän samassa suunnassa, mutta liike jo paljastaa, että ei niillä ole mitään tekemistä tämän Hyödien tähtijoukon kanssa. Eli tämmöisiä tutkimuksia on tehty hyvin paljon Gaialla, että on etsitty tämmöisiä tähtijoukkoja sen avulla, että miten tähdet liikkuu yhdessä. Eli niillä on vielä muistikuva siitä, että miten ne on syntynyt ja ovat edelleenkin vielä keskenään samassa liikkeessä. Sitten koitan, mä en oikein pysty esittelemään kaikkia näistä Gaian tuloksia. Eli mä valin tähän muutaman esimerkin. Ja nyt jatkan tästä Hyadeista, joka on tämmöinen lähin tähtijoukko meidän maasta katsottuna. Ja itse asiassa on aika hauska näin, suomalaisittainkin, että jos taivasta yhtään tuntee, että tuntee Orionin tähtikuviota ja Tauruksen tähtikuviota, niin siellä on Orionista löytyy tämmöinen hyvin nuoria tähtiä, jotka nuoria tähtitieteen parissa, ne on vain 1 000 000 vuoden ikäisiä. Sitten on Pleiades, eli suomeksi Seulaset, ollaan noin 100 miljoonan vuoden iässä. Tämä tähtijoukko on syntynyt silloin. Ja jos mennään tähän Hyades-joukkoon, joka on meitä lähimpänä, niin sitten puhutaan tämmöisestä 0,5 miljardista, vähän yli 0,5 miljardista vuodesta. Otin tähän lumikuvaan, kun katselin justiin tässä sääkarttoja, että Suomessa taitaa lunta sataa, että on varmaan kotosampaa. No niin, tässä on sitten vähän tarkempi kuva tästä Hyades-joukosta, ja tässä on punaisella merkitty nyt, mitkä on niiden jäseniä, jotka on jo hyvin kauan tunnettu tämän tähtijoukon jäsenet. Ja tässä tutkimuksessa, joka tehtiin Gaia-datan avulla, yritettiin sitten löytää, että kuinka paljon niitä tähtiä on, jotka liikkuu tässä yhdessä. Ja sen tuloksena, niin yllätys, yllätys, niitä löytyykin aika suuri määrä tästä. Niitä on ei ainoastaan siinä ihan niiden kirkkaimpien tähtien vieressä, vaan aika isolla alueella, mutta myöskin jatkuu vielä paljon pitemmälle kuin mitä ikinä ennen on osattu arvatakaan, että kuinka iso tämä tähtijoukko on. Itse asiassa tämä tähtijoukon koko on 1,000 valovuosia, eli itse asiassa niitä on jo vähän ympäri taivasta, jos näin voi sanoa. Eli tämä tarkoittaa
tarkoittaa sitä, että mitä me nähdään tämän lähimmän tähtijoukon avulla tapahtuvan, että Gaian avulla pystytään löytämään kaikki nämä jäsenet, jotka on ei vaan siinä joukossa, mutta jotka on alun perin siinä joukossa, mutta on jo alkanut niin kuin hiipumaan pois siitä ja leviävät tavallaan meidän oman linnunradan galaksin tähdiksi, yksittäisiksi tähdiksi. Ja kun vielä aikaa kuluu enemmän kuin tähän asti tämä 600 miljoonaa vuotta, niin sitten tulee jo hämärän peitoksi se, että mitkä näistä tähdistä, mistä ne alun perin on tullutkaan. Että tämä on ihan tämä prosessi, millä hyvin paljon meidän oman linnunradan tähtiä, mikä on niiden alkuperä, ne ovat syntyneet jossakin tähtijoukossa, ja sitten tällaisten vuorovesivoimien vaikutuksesta ne leviävät, jättää sen alkukotinsa muutamien satojen miljoonien vuosien päästä ja muutamien miljardien vuosien päästä. Niitä ei enää pysty erottamaan, että mistä ne tähdet alun perin on edes tullutkaan. Jos nyt koittaa vähän näyttää, että mitä vähän yrittää tällaista simulointia, että mitä tässä oikein tapahtuu, niin tässä oikealla puolella on tämmöinen suunnilleen mittakaavassa, että koko kuva on noin 4000 valovuotta, ja siinä on se joukko on siinä keskellä, siinä näkyy nuolet, punainen nuoli aina osoittaa siihen suuntaan, mitkä tämä joukko on linnunradassa liikkumassa, ja se musta nuoli osoittaa, missä meidän galaksin keskus on. Jos sitten vasemmalle yläkuvaa katsoo ensin, niin siinä näkyy kolme kierrosta. Tämä on jo paljon isompi tämä koko meidän linnunradan skaalassa. Eli tämä hyödien joukko on noin 600 miljoonaa vuotta. Ja siinä ajassa se on tehnyt suunnilleen kolme kierrosta meidän galaksissa. Sama kuin vähän meidän aurinko, koska tämä on hyvin lähellä meidän aurinkokin. Sellainen 200 miljoonaa vuotta menee yhteen kierrokseen galaksin keskustan ympärillä. No sitten vielä tämä vasemmalla alakuva, jossa on tämmöinen hyppivä muoto, eli mitä tapahtuu, niin tapahtuu joukoille ja tähdille ihan sama asia. Ei ne pelkästään ihan siinä tasossa liiku sen meidän linnunradan kiekkotasossa, vaan ne myöskin hyppii ylös ja alas. Eli voisi kuvitella näin, että sillä on tämmöinen joku alkuliike, mistä nämä tähdet on syntynyt, ja on lähtenyt liikkumaan niin kuin tästä galaksin tasosta ylöspäin samaan aikaan, kun kiertää galaksia. Ja sitten kun se painovoima, sen galaksin painovoima vetää sen takaisin, niin se vähän menee siitä kiekon läpi ja taas rupeaa jarruttamaan ja tulee uuden kierroksen. Eli kun pistän tästä, niin nämä kaikki käyntiin samaan aikaan, niin näkee suunnilleen, että miten ensin joukko on aivan yhtenä kimppuna, ja sitten kuinka tämä liike galaksin tässä painovoimakentässä, ja tähän tulee niin nämä painovoima, joka repii niitä tähtiä, ja ne pääsee karkaamaan siitä tämän simuloinnin mukaisesti. Eli nähdään tässä, että tähdet on vielä jonkun ehkä muutamia kymmeniä miljoonia vuosia, ne on hyvin kompaktisti niissä syntypaikoissaan, mutta sitten satojen miljoonien vuosien varrella ne alkaa olla jo hyvinkin kaukana tästä alkujoukostaan. Ja ainut, mikä niitä vielä paljastaa, niiden alkuperä on se, että Gaian avulla me pystytään mittaamaan niiden liike, me pystytään johtamaan se, että se on tullut tästä samasta joukosta. Ja tämä on sitten tämmöinen simuloinnin tämän päivän kuva. Ja jos muistatte, miltä se näytti siinä edellisessä kuvassa, niin se on hyvin samankaltainen. Että tässä on tavallaan teoriassa pystytään vahvistamaan se, mitä Gaian avulla pystytään mittaamaan. Eli tuloksena on näitä tähtiä, jotka kuuluu tähän hyadien joukkoon. Niitä ei ole vaan siinä joukon päässä, vaan itse asiassa voit katsoa jopa se vastakkaisen suuntaan, niin sielläkin on muutamia hyadien tähtiä. Ne on jo levinnyt tähän koko meidän ympäristöön tuhansien valovuosien etäisyyksillä. Eli seuraavan kerran, kun katsoo taivaalle Orionia ja Härän tähtikuvioita ja hyadeissa, niin voikin hyvin miettiä, että ei me nähdä tuossa hyadien joukossa muuta kuin
pieni osa siitä keskustaa, mutta itse asiassa niiden tähdet on joka puolella taivasta, jopa meidän takana. Okei. Sitten mä hyppään vähän toiseen aiheeseen, vähän isompaan skaalaan, että mitenkäs tämä meidän linnunradan synty, jos sitä verrataan yleensä galaksien syntyyn. Siinä jo alkuosassa näytin galaksien kuvia, jossa oli tämmöinen hyvin linnunradan kaltainen spiraaligalaksi. Ja tämmöisiä kuvia on paljon, koska suurin osa galakseista on ihan yksittäisiä ja niistä saa hyvän kuvan, että minkälaisia galakseja on olemassa. Mutta varsinkin Hubble on tehnyt paljon tämmöisiä valokuvia, näitä olette saattaneet nähdä jossakin julkaisussa, jossa selvästi niin kuin galaksit ovat törmäämässä toistensa kanssa. Ja se, että niitä ei ole vain niin kuin yksi, vaan niitä on suht koht helppo löytää, että niitä on aika paljon, kertoo meille sen, että tämä ei ole mikään kauhean harvinainen tapahtuma, että näin käy. Itse asiassa koko idea, että miten galaksit kehittyy, on perustunut tämmöiseen ideaan, että miten alkuräjähdyksen jälkeen itse asiassa isommat syö pienemmät, eli tämä on tämmöistä kannibalismia, galaksit törmäävät toisiinsa ja isommat kasvattaa itseään pienempien galaksien kustannuksella. Ja se suuri kysymys, mikä oli tavallaan asetettu myöskin Gaialle, että onko meidän oma linnunrata, onko meillä mitään merkkejä siitä, että oman linnunradan historiassa on tapahtunut jotakin tällaista, mitä me nähdään tapahtuvan tällä hetkellä muissa galakseissa. Ja tähän ongelma on se, minkä jo mainitsin aikaisemmin, että kun me katsomme sieltä galaksin sisältä, niin on hyvin vaikea nähdä tällaisia rakenteita, mitä linnunradan ympärillä on. Eli me tarvitaan nimenomaan se Gaia-tieto ja yksittäisistä tähdistä niiden liikkeet, ja sitten näiden liikkeiden avulla pystytään katsoa, että mitä on tapahtunut. No, tätä on tehty Gaia-mittausten avulla, ja tässä on tämmöinen simulaatio, mikä on, niin, on meidän oma linnunrada simuloitu maan jollakin tavalla noin silloin, kun se on noin 10 miljardia vuotta sitten. Ja sitten katsotaan, että mitä sille tapahtuu, jos siihen tuodaan tämmöinen toinen galaksi, joka sitten tähän meidän omaan linnunrataan sulautuu. Ja tässä on oleellisena, näette tuolla alareunassa vähän noita punaisia pisteitä. Tämä on nyt tämä vierailija, joka on tulossa vähän turhan lähelle isompaa omaa linnunrataa kohti. Ja yksi, mihinkä voitte katsoa, että kun pistän tämän simuloinnin tässä käyntiin, niin voitte nähdä, että tämä meidän linnunrata, tai tämä proto-linnunrata, sillä on tietty pyörimissuunta. Ja tämä tulokas, joka 10 miljardia vuotta sitten tuli, niin se törmää siihen vähän tätä pyörimistä vastaan. Eli tuolta se tulee ja tuli hieman liian lähelle ja heti nämä painovoimavaikutuksesta tämä ihan menee sekaisin ja nämä tähdet sulautuu tähän meidän linnunrataan ja ei mitään oikein sellaista alkuperäistä, ei ole mitään niin kuin näkyvillä, että tämä meidän linnunrata nielas toisen galaksin, koska ne sekoittuu niin täysin tähän meidän oman linnunradan tähtiin. No, mikä tässä oli meillä tavallaan onni onnettomuudessa, on se, että tämä törmäys, mikä tapahtui 10 miljardia vuotta sitten, oli sellainen, että nämä tähdet tuli tätä linnunradan pyörimissuuntaa vastaan. Ja tämä on tämmöinen perusfysiikan ominaisuus, että ei ne tähdet pysty sitä pyörimistä tämän oman linnunradan mukaan muuttamaan. Ne pyörii edelleenkin, niillä on se sama liikemäärä, mikä niillä oli alun perin törmättyessä, että ne edelleenkin pyörii vastavirtaan tässä meidän galaksissa. Ja tämä on hyvin otollista Gaialle, koska me mitataan näitä liikkeitä, niin me pystytään selvästi erottamaan ne tähdet, jotka on tavallaan menossa väärään suuntaan. Ja niitä on ilman sitä liikemittausta, se on aika mahdoton tehtävä yrittää löytää näitä tähtiä, jotka 10 miljardia vuotta sitten tulivat meidän galaksiin ja ovat täysin sulautuneet niin kuin
sen siltä kannalta, että kolmiulotteinen kuva ei pysty paljastamaan, että mitkä nämä on, mutta se on olennaista, että saatiin tämä liike mitattua. Ja tämä oli yksi merkittäviä tuloksia Gaiasta, että meidän oman linnunradan historia alkaa pikkuhiljaa selvitä, että noin 10 miljardia vuotta sitten oli nimenomaan tämä iso tapahtuma, että meidän linnunrata nielasi tämmöisen pikkukalaksin. Ja sen seurauksena sitten vielä tämä materia tässä meidän linnunradassa puristui aika tiukaksi, ja siinä tuli niin hyvin paljon uusia tähtiä, syntyi vaan siitä olemassa olevasta kaasusta, että se ei ollut pelkästään, että saatiin uusia tähtiä tästä ohikulkijasta, vaan saatiin myöskin uusia tähtiä syntymisen perusteella. Sen jälkeen tähtien synty linnunradassa on pikkuhiljaa huventunut, kunnes noin 5 miljardia vuotta sitten vähän samantapainen törmäys on tapahtunut, ja taas tuli uusi ryöppäys tähtien syntyä. Tämä on niin kutsuttu Sagittariuksen käpiövalaksi, joka on jo muutaman kerran mennyt meidän linnunradan läpi, mutta se ei ole vielä täysin sulautunut, mutta Gaian avulla pystytään näkemään, että se on tällä hetkellä juuri mennyt niin kiekon läpi ja on aiheuttanut häiriötä näiden linnunradan tähtien ratoihin. Ja samalla on myöskin synnyttänyt uusia tähtiä. Milloin tämä ensimmäistä kertaa tuli, on suunnilleen noin 5 miljardia vuotta sitten. Ja sattumalta tämä on myöskin meidän auringon ikä. Sitä ei pystytä sanomaan, että on meidän aurinko syntynyt tämän takia, mutta se on tietysti tämmöinen hauska spekulaatio, että auringon syntykin on ehkä sen takia, että on tämmöinen oma linnunrata on tämmöisen toisen kääpiögalaksin niin häiriöstä saanut uutta voimaa tähtien syntyä. Okei, tässä oli niin kuin kaksi esimerkkiä, mitkä on tästä Gaian päätieteellisistä tuloksista. Mä ajattelin, että mä tässä niin loppua kohti siirryn, mennään takaisin maan pinnalle. Ja annan ensin tämmöisen kuvan ja tästä muutama sana ensin, mitä tässä näkyy. Kirkas läiskä, tässä on Neptunus. Eli nyt mentiin ihan tähdistä meidän omaa aurinkokuntaa. Ja sen yläpuolella näkyy kirkas kohde ja se on tähti. Oleellinen osa, mikä tästä kuvasta ei näy, mutta mikä on siellä, niin sen tähden hyvin lähellä sitä tähteä on Neptunuksen kuu, Triton. Ja mikä on Gaian osuus nyt tällaiseen, on se, että tämmöinen hyvin traditionaalinen tapa tehdä tarkkoja mittauksia on niin sanottu okkultaatio. Eli yritetään metsästää, kun joku aurinkokunnan kohde peittää tähden. Eli tavallaan yritetään maanpinnalta löytää tähden varjoa ja katsoa, mitä me löydetään, jos me semmoista havaitaan. Nyt Gaian avulla, kun tiedetään näiden tähtien paikat hyvin tarkasti, niin voidaan myöskin määrittää hyvin tarkasti esimerkiksi Neptunuksen paikka ja myöskin tämän Triton, miten tämä rata tämän Neptunuksen ympärillä menee. Eli pystytään tekemään hyvin tarkka ennuste siitä, että milloin tämän tähden varjo lankeaa maahan ja missä paikassa. Ja tässä on ihan kysymyksessä muutamien kilometrien tarkkuus. Ennen Gaiaa oli näitä retkikuntia, jotka yritti mitata jo tehdä mittauksia näistä okkultaatioista. Ja tyypillisesti juttelin näiden ihmisten kanssa, niin 1/10 matkasta oli onnistunut, mutta 9 oltiin vähän väärässä paikkaa, kun ei tähtien paikkoja eikä varjon kulkua tiedetty tarkasti. Nyt Gaian kanssa tiedetään aina, mistä se varjo menee. Ja tässä on sitten, katsotaan tätä, miten tätä on mitattu, tätä tähden kirkkautta. Ja tämä on, mittaus on tehty maanpinnalta Portugalista. Niin mitä tässä näkyy, mitataan sen tähden kirkkautta. Nyt Triton siirtyy sen eteen, se himmeni. Ja nyt tarkasti katsokaa sitä tähteä, älkääkä tuolta käyrää. Jokin kirkastui hyvin nopeasti tässä kesken kaiken, kun Triton oli täsmälleen sen tähden edessä. Ja nyt tämä Triton poistui sen tähden edestä. Eli mistä tässä oli kysymys?
Tässä oli kysymys siitä, että se pystyttiin se maanpinnalla oleva teleskooppi laittamaan ihan täsmälleen tähän tämän varjon keskipisteeseen. Ja mitä keskipisteessä tapahtuu on se, että kun Triton on siitä mielessä mielenkiintoinen kuu, että sillä on ilmakehä. Eli siitä ilmakehästä se tekee linssin. Ja sen sijaan, että se olisikin koko ajan himmeinä, kun se on estämässä sen tähden valon pääsyn maahan. Itse asiassa se linssi antaa enemmän valoa, että se tavallaan fokusoi sitä ja tämä kirkkaus nousee. No, tämä on niin kuin tavallaan teknisesti hyvin hauska mittaus, eli että kuinka näin tarkasti voi onnistua, mutta tässä on hyvin myöskin tärkeä tieteellinen arvo, koska tämän analyysin avulla pystytään määrittelemään, minkälainen ilman paine on Triton kuussa. Ja niin kuin itselle se on hyvin niin kuin mieluinen siinä mielessä, että Gaia pystyy ei vaan kertomaan, mitä tapahtuu linnunradassa ja mikä on meidän auringon lähiympäristössä, mutta pystytään jopa antamaan kontribuutio niin jonkin oman aurinkokunnan kuun ilmakehän mittauksille. Ja antaa aika laajan skaalan, että mitä Gaia kaiken kaikkiaan pystyy tekemään. Nämä oli nämä kolme esimerkkiä, mitä niin halusin tässä kertoa. Meillä on tulossa lisää dataa 13. päivä kesäkuuta, ja silloin tulee ensimmäiset tulokset esimerkiksi eksoplaneetoista, kaksoistähdistä, tulee suuri määrä, yli 10 miljoonaa muuttuva tähden valokäyrää lähetetään. Tulee yli 1,5 miljardille tähdelle myöskin niiden lämpötiloja ja etäisyyksiä ja painovoimia. Tämä on tämmöinen suuri tapahtuma meidän Gaia-perheessä, jos niin saa sanoa. Eli meillä on myöskin yleisötapahtumia sen ympärillä, että jos Gaian uudet tulokset kiinnostaa, niin kannattaa seurata, mitä tapahtuu 13. päivä kesäkuuta, niin saa sen väläyksen siitä, että mitä uutta on tehty tässä viimeisten vuosien aikana. Ja mä lopetan tähän ja katson, vastailen sen mukaan sitten, minkälaisia kiinnostuksia on niin yleisöllä. Ja kiitän siitä, että jaksoitte kuunnella. Kiitoksia. Kiitos. Meille on tullut chattiin jo kysymyksiäkin. Rupean käymään niitä tässä ihan järjestyksessä. Onko auringon mahdollisia entisiä naapureita tunnistettavissa samaan tapaan, mitä on tehty hyödeille? Joo, aurinko on 5 miljardia vuotta vanha, eli jos yritetään niin kuin tavallaan mennä takaisinpäin ajassa, niin ongelmaksi tulee se, että siinä on menty jo niin monta kierrosta tässä linnunradassa, että sitten, jos siellä on pienikin häiriö jostakin vaikka pölypilvestä tai muuta, niin ne tahtoo olla jo niin kaukana toisista, että tätä ei oikein pysty pelkästään niin kuin liikkeen avulla määrittelemään. Mitä ihmiset tekee kyllä paljon tähtitieteilijät, on yrittää löytää ihan samanlaisia tähtiä kuin aurinko on, riippumatta siitä, onko ne syntynyt samaan aikaan. Eli saataisiin tämmöinen vertailutähti, jota voitaisiin katsoa kauempaa, mutta se on tavallaan vähän niin kuin eri asia. Aivan, tästä ihan nopeasti päässä laskien. Jos ajatellaan, että se olisi noin 200 miljoonaa vuotta, mitä menee linnunradan ympäri, mitä se nyt ihan tarkalleen ole, eikä tasan 5 miljardia, niin se olisi 25 kertaa olisi menty jo tässä ympäri. Että kyllähän se aika laajalle on varmaan levinneet nämä tähdet. Sitten olisi tämmöinen kysymys, että mikä on tunnetuin niin sanottu vieras tähti, eli peräisin toisesta galaksista? Tämmöisiä on niin tämmöinen hyvin mielenkiintoinen alue, mitä Gaian avulla tutkitaan. Mitä itse asiassa tutkijat haluaisi löytää, on ei vieraita tähtiä, vaan tähtiä, jotka liikkuu niin nopeasti, että ne karkaa meidän linnunradasta. Eli on etsitty näitä kaikista nopeimmin liikkuvia tähtiä Gaian datan perusteella, koska näiden alkuperä voi olla vaan meidän oman galaksin keskustassa, koska mistään muualta ei saa niin kovaa kiihtyvyyttä. No, tällaisissa tutkimuksissa ei ole niin kuin varmasti löydetty oikein yhtään sellaista, joka tulisi meidän oman linnunradan keskustasta, mutta sattumalta, kun on vaan katsottu näitä hyvin nopeasti liikkuvia tähtiä, niin on löydetty semmoisia,
joka selvästikin tulee jostakin muualta. Eli ne ei ole tavallaan siinä mielessä tunnettuja, ne on hyvin himmeitä tähtiä, mutta niiden liikkeen perusteella tiedetään, että ne tulee jostakin muualta. Viime viikolla Mikko Tuomi puhui eksoplaneetoista ja nimenomaan punaisten kääpiötähtien planeetoista, ja hän mainitsi tuon kapteenin tähden, joka olisi niin kuin noin 12 miljardia vuotta vanha tähti, ja muistelen, että kapteenin tähti liikkuu aika nopeasti myöskin. Kapteenin tähti liikkuu hyvin nopeasti, koska taivaan kannella, ja se johtuu siitä, että se on hyvin lähellä. Eli että tässä on tämä, niin kuin tämä perspektioefekti. Nämä Gaian hyvin nopeat tähdet ei välttämättä liiku nopeasti taivaan kannella, vaan se on niiden se kokonaisnopeus, mikä on suuri. Aivan, joo. Se on totta kyllä. Hyvä kysymys. Pysyykö Gaia ja James Webb turvallisen välimatkan päässä toisistaan? Onko kolarin vaaraa? Ihan hyvä kysymys. Ja se myöskin meillä on aina viikoittainen, katsotaan, että miten operoinnit menee. Niin, tämä kysymys esitettiin siellä aikaisemminkin, laskettiin. Niin itse asiassa ollaan valitettavan kaukana toisistaan. Että niin, ja ihan sattumalta Webb tuli Gaian kuvaruutuun. Ja me siitä pieni uutinen tehtiin, että sitä voi katsoa Gaia ja Webb, jos Googlella etsii, niin löytää meidän pienen tarinan siitä. Mutta niin, se oli miljoonan kilometrin päässä niin siinä vaiheessa. Eli Webb oli meille vain 19 magnituudin tähti, eli hyvin, hyvin heikko kohde. Ja ei koskaan päästä kovin lähelle, eli ei ole vaaraa. Voi huokaista helpotuksessa sen suhteen. Onko linnunradan ja vierasgalaksien tähtien välillä kemiallisia eroja? On. Tämä on tällaista hyvin niin kuin tarkkaa työtä, että tämä liittyy hyvin läheisesti koko maailman kaikkeuden kemialliseen kehitykseen. Eli kun alkuräjähdyksen jälkeen oli vain niin, vetyä ja heliumia ja vähän pienet määrät muita aineita, niin kaikki ne, sehän aina sanotaan, ne, mistä me koostutaan hiilestä ja muita aineita, mitä meissä on, happea, maanpinaa, kaikki on tähtien tuotosta. Eli tämä on tällaista rikastumista, materiaan rikastumista koko maailmankaikkeuden kehityksen myötä. Eli se kertoo aina näiden metallipitoisuudet, tähtien metallipitoisuudet kertoo siitä, että milloin suunnilleen nämä tähdet on syntyneet. Eli galaksi, mikä on synnyttänyt tähdet hyvin aikaisemmin, on metalliköyhempiä kuin galaksit, jotka on synnyttänyt tähtiä myöhemmin. Voisiko peräti päätellä jotain sellaista, että jos linnunradasta löytyisi hyvin vanha tähti, että me voitaisiin päätellä, että se on tullut sitten todennäköisesti jostain toisesta galaksista. Tietysti linnunratakin varmaan on alun perin syntynyt lukuisten vanhempien pienten galaksien yhteen muodostumisessa. Eli niin, mutta sano jotain tästä. Joo, niin kyllä siis linnunradassa on hyvinkin vanhoja tähtiä ihan hyvin nopeasti tähtien synty alkuräjähdyksen jälkeen. Ja voivat olla syntyneet joko meidän linnunradassa, jos nyt edes voi semmoisesta ominaisuudesta puhua. Aivan. Ensimmäisten miljardin vuosien aikana. Tai tosiaan niitä ensimmäisiä galaksia, mitä sitten linnunrata on niellyt. Mulla olisi itse asiassa, mä heitän tähän väliin, mulla oli oma kysymys tähän liittyen vähän, että tietysti tässä nyt puhutaan taas niin kuin miljardeista vuosista linnunradan tapauksessa, mutta onko meillä mitään arviota siitä ja voiko Gaia vastata meille jotain tähän siitä, että montako tällaista yhteen sulautumista linnunradan historiassa on tapahtunut? Tai jälleen kerran tietysti, mistä me lasketaan, että tästä alkoi se aika, kun me puhutaan linnunradasta ja mitä sen jälkeen on tapahtunut. Joo, tässä oli ihan niin kuin ennen Gaiaa oli semmoinen ennuste, että meidän pitäisi vielä niin kuin tänä päivänä pystyä näkemään satoja tällaisia niin kuin sulautumisia. Ja nyt kun Gaian, meillä on jo muutama kerta dataa annettu ulos, niin no, tämä oli tämä, minkä mä mainitsin tässä aikaisemmin, tämä 10 miljardia vuotta sitten tapahtunut sulautuminen, että se oli semmoinen iso tapaus. Mutta nyt on jo löydetty Gaia-datasta ainakin toistakymmentä tämmöistä sulautumista. Ja nyt kun tarkkuus lisääntyy, niin niitä pystytään löytämään enemmän. Että kyllä tämä menee niin kuin ihan siihen suuntaan, että meidän linnunrata on tavallaan syntynyt ja kasvanut ihan samalla tavalla kuin mitä me oletamme ja mitä näemme, että muut galaksit tapahtuvat. Että tässä ei ole mitään niin kuin ristiriitaa siinä mielessä.
tähän voisi ehkä esittää tässä sen jatkokysymyksen, että kaikki tuntee tänne, että Linnunrata ja Andromeda on lähestymässä toisiansa, mutta että onko se seuraava tunnettu tämmöinen törmäys, mikä Linnunradalla on tulossa? No siihen menee kyllä aika monta miljardia vuotta vielä aikaa, mutta tämä tosiaan tapahtuu. Tämä on niin kuin väistämätön tapahtuma, ja sittenhän voidaan kysyäkin, että onko meidän Linnunrata enää olemassa, kun Andromeda on hieman isompi kaveri, niin voidaanko sanoa, että Andromeda syö Linnunradan, vai jos me halutaan olla vähän Linnunradan keskeisiä tässä, niin sanotaan, että me sulautetaan yhteen ja mennään yhdessä sitten siitä eteenpäin. Mutta ennen kuin tästä nyt mitään kauhutarinaa tulee, niin kaksi galaksia, ne näyttää näissä simulaatioissakin niin kuin aika sekamelskalta ja hyvinkin aggressiiviselta, mutta tosiasiassa tähtien keskinäiset välimatkat on niin isot, että vaikka kaksi galaksia heittää yhteen, niin ei siellä mitkään tähdet toisiinsa törmää, että ne menee niin kuin läpi sen takia, kun se on niin itse asiassa kuitenkin harvaa, tähtiä on niin harvassa. Aivan. Itse asiassa mä mietin tosiaan sitä, että no Gaiahan mittaa nyt Linnunradan tähtiä, eikä niinkään meidän seuralaisgalakseja, mutta se tuli vaan tässä mieleen, että onko se Andromeda yhteen sulautuminen seuraava tunnettu. Ehkä sä et tiedäkään sitä, mutta mä mietin vaan, että tuleeko tässä välillä vielä joku muu. No kyllä todennäköisesti pienempiä tulee jo välillä. Että ja tämä on hyvin aktiivinen tutkimuskohde, että Gaian avulla yritetään nimenomaan selvittää näiden meidän, tässä on tämmöinen niin sanottu paikallinen ryhmä, missä on Andromeda ja Linnunrata, on ne suuret galaksit, ja sitten on paljon pienempiä, ja näiden pienempien ratojen määrittelyt on hyvin hankalia. Aivan. Ja Gaian avulla niitä määritellään, mutta mä luulen, että vielä parempi odottaa muutama vuosi paranevia Gaia-tuloksia, niin pystytään tarkemmin sanomaan, että mikä näiden kohtalo on ja missä aikavälissä näitä törmäyksiä tapahtuu. Mutta me puhutaan miljardeista vuosista, että ei tarvitse kenenkään osua vielä. Ei tarvitse yöunia menettää. Täällä on tämmöinen kysymys, missä me joudun vähän käyttämään tulkintaa, että mitä tässä meinataan. Mä luulen, että tässä viitataan siihen, että tässä oli joku aika sitten oli semmoinen uutinen, että ihan tästä aurinkokunnan läheltä on mennyt joku tämmöinen, on tapahtunut tämmöinen läheinen tähden ohitus. Että pystyykö Gaia sanomaan mitään tästä, että mahdollisesti kuinka läheisiä ohituksia auringolle mahdollisesti on tapahtunut? Joo, tämä on ollut myös semmoinen tietyt ryhmät näitä nimenomaan katsoo, ja että mitkä tähdet on ollut hyvin lähellä aurinkoa ja koska. Ja mä en nyt muista tarkalleen sen nimeä, mikä tämä yksi mikä oli, niin mutta siellä oli muistaakseni, että tulevaisuudessa jonkun miljoona vuoden päästä meillä on aika läheinen, että tulee jo yksi tähti niin lähelle, että tuosta menee melkein tämän niin sanotun Oortin pilven läpi, mikä on tämä meidän aurinkokunnan varasto komeettoja. Eli voidaan odottaa silloin, kun tämä tapahtuu, että voitaisiin nähdä paljon komeettoja taivaalla, mutta pitää odottaa jokunen miljoona vuosi, ettei sekään ole ihan vielä ihmisikään asetu. Aivan, ja ne komeetatkin, niilläkin kestää vielä sieltä Oortin pilvestä kauhean pitkään tulla tänne, kun se on niin kaukana. Voiko Gaiaa hyödyntää pimeän aineen metsästyksessä? Joo, no pimeä siinä mielessä, että esimerkiksi tämä, minkä mä esittelin, tämän hyödien tämän, niin, hännän, niin näiden häntien, niitä on myöskin niin, erilaisilla joukoilla, näiden häntiä tutkitaan sillä, että katsotaan, että onko niissä jotakin vaikka poikkeamia ja onko siellä niin kuin, miten ne poikkeaa teoreettisista malleista. Ja nimenomaan sitten täytyy, jos ne poikkeaa, niin sitten postuloidaan, no minkä takia ne poikkeaa. Ja siinä on hyvin vähän vaihtoehtoja, millä saadaan häirittyä näiden rataa. Ja yksi tämmöinen on, että jos esimerkiksi meidän Linnunradan halossa tai kauempana meidän Linnunradan keskustassa on tämän pimeän aineen klönttejä, niin ne voisivat olla sellaisia, jotka niin kuin häiritsevät näitä painovoimahäntiä. Ja sen takia on hyvin aktiivisen tutkimuksen kohteena. Ei ole vielä mitään 100% varmaa tulosta tästä, mutta sekin on sellaista, mitä tutkijat jatkaa näiden katsomista. Jep. Täällä on sellainen kysymys, että onko aurinkoa kohti tulossa muita tähtiä, mutta se me ehkä vähän tuossa jo käsiteltiinkin. Joo, ei ole mitään niin, isompaa hätää, mutta varmasti kun tulee niin, tarkempia mittauksia, niin sitten voi todennäköisesti joku tämmöinen hyvin pieni tähti voi tulla, jota Gaia ei ehkä vielä näkään, koska on niin himmeä, vaan saattaa tulla jo aikaisemminkin. Aivan.
Minkälainen on se tietokone, johon sopii Gaian miljardit havainnot? Joo, no itse asiassa se ei ole niin kauhean isokaan, että me lopullinen Gaian tämä arkisto, niin me oletetaan, että se on 2 petabaittia suunnilleen. Et kyllä se niin kuin vielä tämän päivän tekniikalla onnistuu. Vaan 2 petabaittia, sehän melkein löytyy jo tehokkaasta pelikoneesta. Magellanin pilvistä kysytään, että tuleeko ne sulautumaan linnunrataan? Ne tulee varmasti sulautumaan. Mä en muista tässä ihan ulkomuistista, että minkälaisia on nämä viimeisimmät ennustukset näistä. Mutta ne Magellanin pilvet on siinä mielessä hyvin mielenkiintoisia, että kaikki nämä simuloinnit, mitä yritetään tehdä, niin esimerkiksi mitä mä näytin tämän Haiavien suhteen, niin niihin on nykyään ihan pakko ottaa nämä Magellanin pilvet mukaan, koska muuten niiden vaikutus on jo sen verran lähellä, että niiden vaikutus on aika merkittävä, että ne täytyy huomioida. Mulle tuli mieleen nyt tästä kesäkuussa julkaistavasta, sanokaamme, datapaketista. Mä oon tässä henkilökohtaisesti kytännyt näitä Gaian tuloksia sillä lailla, että koska me päästään kuulemaan niistä eksoplaneetoista. Ja nyt tiedän, että kesäkuussa niitä tulee vihdoin vähän tietoa siitä. Gaiastaan puhuttiin alun perin, että sen pitäisi kyetä havaitsemaan, muistaakseni, oliko se 10 vai 10 000 vai vaan 1000 uusia eksoplaneettoja, jotain kuitenkin tässä suuruusluokassa. Niin ymmärrän, että datajulkaisu on vasta silloin kesäkuussa, mutta saatko sanoa siitä mitään sillä lailla, että onko Gaia, lunastaako se nämä lupaukset? No kesäkuussa lunastetaan siinä mielessä lupaukset, että annetaan jo muutama tapaus. Näiden eksoplaneettien, Gaian ominaisuus on nimenomaan perustuu tähän paikanmääritykseen. Ja miten Gaia löytää nämä omat eksoplaneetit on se, että kun se eksoplaneetti menee sen tähden ympäri, niin se pikkusen heiluttelee sitä tähteä edestakaisin. Eli se tähti ei vaan etene sitä omaa suoraa rataansa, tai siinä ei ole ainoastaan sitä parallaksia, minkä selitin yhdessä kuvassa, vaan siinä on pieni ylimääräinen heilunta. Tämän pienen ylimääräisen heilunnan mittaaminen on kauhean hankalaa. Eli näitä eksoplaneetteja me odotetaan vielä 10 000, mutta se 10 000 tulee sitten vasta, kun se viimeinen data vuonna 2025 on saatu levylle ja sitten ne tulokset käsitelty, että tässä tarvitsee vielä kärsivällisyyttä. Ehkä kykenen siihen, mutta tosiaan mä ajattelin, että yleisölle vielä, jos siellä ei tämä ei ole ehkä ihan niin selvää, niin tähän mennessä eksoplaneetteja on erityisen hyvin havaittu sillä lailla just sellaisia, että kun se rata menee hyvin läheltä ikään kuin me katsotaan sitä eksoplaneetta, se menee joko siitä sen tähden editse tai läheltä ikään kuin katsotaan sitä niin kuin ratatason suuntaisesti. Mutta Gaiaa odotettiin innolla sitä varten, että se on ensimmäinen laite, joka kykenee havaitsemaan sitä, että jos se meneekin ikään kuin tässä suunnassa sen tähden ympäri, ja se aiheuttaa sellaista pientä huojuntaa, kun se on erittäin pientä se huojunta siinä tähdessä. Ihan totta, että Gaia pystyy nyt sanomaan sitten siitä, että kuinka paljon tämä meidän näkökulman vaikutus on tähän eksoplaneettien määrään. Sen verran vielä voi näistä eksoplaneetoista sanoa, että Gaia ei ole liittävän herkkä, että pystyisi ikinä sanomaan, että jos joku maankaltainen eksoplaneetta huojuttaisi omaan tähteen, koska maan vaikutus esimerkiksi meidän aurinkoon on niin minimaalinen, että sitä ei, niin kuin, jos tähden pistää kauas ja Gaia mittaa, niin se ei onnistu. Mitä Gaia pystyy mittaamaan on tyypillisesti jotakin niin kuin Jupiterin kaltaisia planeettoja muiden tähtien ympärillä, jotka on sitten semmoisilla radoilla, mitkä on niin kuin vuosia tai jopa vuosikymmeniä. Ja mä aina koitan sitä sanoa, että merkittävyys on nimenomaan siinä, että yksi idea, että miten meillä on täällä maapallolla elämää, on se, että meitä ei ole niin kuin liikaa pommitettu asteroideilla eikä komeetoilla, että on saanut vähän rauhassa täällä kehittyä. Ja Jupiterilla on siinä aika tärkeä rooli. Siinä mielessä, että se vähän putsaa tätä aurinkokuntaa, ettei näitä kavereita pääse liikaa pommittamaan maata. Niin Gaian avulla me nyt sitten löytetään tämmöisiä tähti-eksoplaneettapareja, missä olisi tämmöinen iso planeetta, joka mahdollisesti
tekee sitä työtä, että se putsaa vähän sisempien planeettojen olosuhteita suotuisammeksi rauhallisimmille oloille. Mutta Kaija ei pysty sitä sanomaan, että onko siellä tämmöistä planeettaa. Se täytyy sitten muilla keinoilla. Täällä on jonkun verran mustista aukoista kysymyksiä. Mä ehkä niputan ne yhteen. Toinen on se, että löytääkö Gaia uusia mustia aukkoja tähtien liikkeiden perusteella ja voiko ne mustat aukot olla tässä minikokoisia? Voiko Gaia havaita sellaisia? Gaia voi varmasti havaita sellaisia. Esimerkiksi meillä on nyt ensimmäistä kertaa tulee kaksoistähdistä myöskin tietoa, koska siinäkin on se sama ongelma, mikä eksoplaneetolla, että se sellainen huojunta on vähän monimutkaisempaa, jos siinä on kaksi tähteä, jotka huojuu. Ja yksi tämmöinen kaksoistähti, missä voi huojua paljon, niin on sellainen, missä toinen on musta aukko. Eli tämmöisiä niin on ehkä tulossa, sanotaan näin. Ei ehkä vielä, mutta tulevaisuudet. Kaijalla on hyvät mahdollisuudet näiden mustien aukkojen löytämiseen kaksoistähtipareista. Aivan. Mitäs sitten tällaisia, tosiaan täältä kysyttiin vielä erikseen tällaisista minikokoisista mustista aukoista, niin onko Gaialla siinä osaa tai arpa? Se vähän riippuu, mitä minikokoisella tarkoitetaan. Että yleensä Gaia niin kuin pystyy mittaamaan silloin, kun painovoima jollakin tavalla muuttaa valon kulkua. Että jos se on ihan mini-mini, niin silloin Gaia ei näe, mutta jos se on semmoinen, missä massa on niin paljon, että se vaikuttaa valon suuntaan, niin silloin Gaia on ihan omiaan tekemään tämmöisiä mittauksia. Aivan. Hyödyntääkö ESA supertietokoneita missään? Joo, kyllä me tehdään, niin itse asiassa Gaian tietojen käsittely on jaettu, että ESA tekee vain siitä yhden osan, että suuri osa tehdään. Tässä on tämmöinen konsortio, missä on eurooppalaisia tutkijoita ja insinöörejä mukana, 450 ihmistä, ei kaikki kuitenkaan kokopäiväisesti. Ja meillä on suuri laskentakeskus Barcelonassa, että siellä supertietokoneella aina kun meille tulee annetaan tietoja ulos, niin tämä ensimmäinen valmisteluvaihe tehdään Barcelonan supertietokoneella. Ja varmaan nämäkin simulaatiot, mitä tässä on nähty, niin siihen on kyllä supertietokoneita tarvittu. Joo, se riippuu vähän, että kuinka yksinkertaistaa tätä meidän galaksin painovoimakenttää, että niitä pystyy sen mukaan tekemään vähän pienemmilläkin koneilla. Pystyykö Gaia havaitsemaan aurinkokunnan pienkappaleita? Tässä oli se toi Neptunuksen kuu Triton, se mainittiin, mutta muita? Joo, kyllä asteroideja havaitaan noin muutamia satoja tuhansia, että nyt niitäkin tulee taas tässä, niin kesäkuussa julkaistaan osa niistä, ei vielä kaikkia saada. Että periaatteessa Gaia havaitsee mitä tahansa, mikä on riittävän kirkas. Eli riittävän kirkas on 20 magnitudi Gaian mittakyvyllä. Mun tekee mieli kysyä, tämä jotenkin on niin juhlavaa, että meillä on Gaia-hankkeen tiedejohtaja tässä puhumassa meille. Kerro meille vähän, että mitä tiedejohtajan, niin kuin jonkun hankkeen tiedejohtajan hommiin kuuluu. Mitä sä teet? No, tiedejohtaja on tavallaan siinä mielessä enemmänkin asiantuntija. Että tavallaan minun vastuuna ihan yhteen lauseeseen laitettuna on se, että saatavilla olevien resurssien mukaan pitäisi saada paras tieteellinen tulos tästä Gaia-satelliitista. Eli ainahan on, niin kuin kaikki projektit on, siellä on loppujen lopuksi rahamäärää, kuinka paljon pystytään siihen rahaa laittamaan. Sitten sillä rahalla, mitä pystyy laittamaan, mitä sitä parasta tiedettä pystyy tekemään. Että se rooli on niin kuin yrittää tätä niin kuin johtaa oikeille urille ja että kiinnitetään huomiota oikeisiin asioihin. Eli se voi riippua aivan ymmärtää, mitä insinöörit tekee ja antaa heille, kysellä heiltä, että voisiko tämän tehdä näin tai näin. Myöskin datan käsittelyssä kysyä. Ja että se on hyvin, hyvin vaihtelevaa. Jos mä ymmärtän oikein, niin Gaiasta tehtiin ensimmäinen ehdotus vuonna 1993, eli siis 29 vuotta sitten. Miten pitkään sä oot ollut mukana siinä? Mä aloitin tässä pestissä vuonna 2007, että alkaa minullakin olla näitä vuosia tässä Gaia-projektin parissa aika paljon. Voiko tästä sanoa, että on sulle jonkinlainen elämäntyö?
No kyllä se siltä vähän alkaa niin kuin kuulostamaan, että niin tota, ja tämä niin kuin jatkuu edelleenkin, niin kuin mainitsin, vuoteen 2025 asti, ja sitten vielä dataa käsitellään sen jälkeen. Kyllä tämä niin kuin aika ison osan elämästä ottaa. Teet sä itse sitä myöskin niin kuin tätä Gaian datan käsittelyä, että onko sulla joku, mitä sä nimenomaan itse tavallaan, niin kuin mihin sä keskityt siinä? Joo, no yritän pitää niin kuin tavallaan tieteellistä osaamista jollakin tasolla, ettei aivan tule niin kuin vaan byrokraatiksi tässä hommassa. Eli esimerkiksi tämä hyödien työ oli semmoinen, mikä itse olen osallistunut tekemällä osaa siihen. Yleensä pieniä osuuksia pystyy itse tekemään, että suuri osa on sitten nuorempia tutkijoita, joilla on enemmän aikaa niin tehdä puhdasta tutkimustyötä. Mut hyvä. Tässä on Gaialla on vielä pari vuotta. Mitä se 2025, onko se niin kuin tieto siitä, että mihin aikaan vuodesta se ikään kuin sitten päättyy? Joo, se on helmikuussa plus miinus pari kuukautta, jos ei mitään muuta tapahdu, niin silloin se loppuu. Eli aika tarkkaan 2 vuotta, ja senkin jälkeen tietysti sitten niin kuin vielä sitä dataa, varmasti sitä on määrättömiä määriä, no 2 petaa, että sitä varmaan siitä saadaan piristettyä kaikenlaista vielä vuosikausia. Eli niin kuin tavallaan Gaian perintö sitten jatkuu senkin jälkeen vielä, mutta seuraava tämmöinen suurta yleisöä kiinnostava varma juttu tulee sitten siinä kesäkuun 13. päivä uusi datajulkaisu Gaialta. Ja me jäädään odottamaan sitä suurella mielenkiinnolla, ja erittäin suuret kiitokset Timo Prusti, että olit kertomassa meille Gaiasta täällä. Eipä mitään kiitoksia, ihan hauska oli tästä puhua, että kiitoksia kaikille kuulijoille, jotka jossakin siellä näkymättömissä, ainakin minun tietokoneelta nähty. Hyvä, kiitoksia. Me jatketaan ensi viikolla tulivuorten parissa. Nähdään silloin.